Moro vaan. Motherfucking katsojat. En huomannut, että olitte Snickers! Raikasta Klassikko. päivää vai kuinka? Onks nyt torstai vai keskiviikko? Prätkähiiret Marsista. No vittu, ei! Mä oon aina luottanut, tietsä, kesän tullen jäätäviin tuotteisiin, kuten Nintendogs. ja yksi erityinen, Nintendogs. mikä mulla on ollut aina lähellä sydäntä, on toi. Venäjän kenttä. Ja tänään mä ajattelin, että nyt pistetään Venäjän. leipää risaiseksi. Mä lähden Venäjän kentälle. ja ostan sieltä 17-vuotislahjaksi paskaa. tuotteet, jotka ostin. Bakugan. 2 kappaletta The Sims Castaway. nuudeleita. Maku on toi patukka. Sitten saavuttuani Go 18. altaalle. Ja kuinkas kävikään? Löytyi! Tää mittaisia pikkureikiä. Saatana perkele! Mä oisin ollut mun 8 kilometriä! Vitu! Turflesit. Näitä ei voi edes syödä! Vittu! Mistä mä saan mun 8 kilometriä? Äiti! 6 Zebra. jäätelöä! Muuten ei hyvä heilu! Vittu! Se onkin just ihan läppänimi. Mars jäätelö! Mars jäätelö! Lasse! Lasse, mitä nää on sun mielestä? Prätkähiiret Marsista. No vittu ei! Joten tässä oli kaikki tällä kertaa, joten me nähdään sitten vasta sunnuntaina. Siihen asti pärjäilkää. Ja pikku asia vielä ennen kuin mä lähden. Mä muistan kun minä, sisko ja sitten mun 2 serkkupoikaa Ketsuppi ja Snickers! leikittiin turpleseja. Se oli hauskaa. Leikittiin turpleseja. Ajoo!